uusi MM-areenoilla. Ensimmäisenä päivänä ajetaan vain yksi erikoiskoe, se on Anavissosin yleisöpikataival, joka antaa perinvaisun kuvan siitä, mistä Akropolis-rallissa itse asiassa on kysymys. Miki Biassion lähtee tavoittelemaan 5. peräkkäistä MM-rallin voittoaan kiertämällä tasamaalle vedetyn radan 3 minuutissa ja 11 sekunnissa. Juha Kankkusen Toyota Celica on uusi, tätä kilpailua varten rakennettu. Juha kiertää 4,5 kilometrin kieputuksen täsmälleen samaan aikaan kuin Biassion. Radan pintaan on ennen pätkän avaamista ruiskutettu vettä pölyn sitomiseksi. Muuten sitä leijuisi ilmassa pitkän aikaa näkyvyyttä haittaamassa. Alessandro Fiorio on ollut alkukauden MM-ralleissa huono-onnisempi kuin edellisenä vuonna. Kreikassa hän sijoittui viimeksi 3. ja hakee nyt samantapaista tulosta. Monte Carlon ikävä onnettomuus ei onneksi näytä lannistaneen nuorta italialaista. Anavissosin yleisöpätkällä hän kuitenkin jää pohjista 7 sekuntia. Kenneth Eriksson istuu ensimmäistä kertaa tällä kaudella Toyotan tehdasautossa. Ruotsin maahantuojatiimin lukuun enimmäkseen kilpaileva Kenneth on päättänyt todistaa tarpeellisuutensa Toyotalle myös MM-ympyröissä. Hän ajaa saman ajan kuin Biassion ja Kankkunen. Ensimmäistä kauttaan nelivetoisella lanssialla ajava Didier Oriol ei ole saanut montakaan tilaisuutta näyttää todellisia kykyjään soraralleissa. Jyväskylän Suurajojen 3. tila edelliseltä kesältä kyllä muistetaan. Joitakin on ihmetyttänyt Lanssian päätös käyttää ranskalaista tässä kisassa Markku Alenin sijasta. Oriol avaa pelin 3 sekuntia pohjia hitaampaa. Ari Vatanen toteaa Mitsubishinsä vähän aliohjautuvan nopeissa kurveissa, mutta on muuten oikein tyytyväinen autoon. Kääntyvät takapyörät tekevät menosta rauhallisemman näköistä kuin mitä Arilta on totuttu odottamaan, mutta ei yhtään sen hitaampaa. Vatanen yllättää jakamalla pohjaajan Biassionin, Kankkusen ja Erikssonin kanssa. Carlos Sainzin mukanaolo Toyotalla osoittaa, että etelä-eurooppalaisiin luotetaan yhä enemmän myös soraralleissa. Sainz ajaa tallissa likimäin yhtä laajaa ohjelmaa kuin Kankkunenkin. Tällä Super Special-pätkällä on Sainz sekunnin suomalaista hitaampi. Jorge Recalde on mies, joka viimeksi on pystynyt päihittämään Massimo Biassionin MM-tasolla. Se tapahtui Argentiinan rallissa keväällä 1988. Nyt jää Recalde mikin pohjille 2 sekuntia. Patrick Snyersin auto on alun perin Kenneth Erikssonin Jyväskylän Suurajoissa käyttämä laite. Belgialainen tekee saman ajan kuin Oriol. Per Eklund on ainoa huippumies, jonka kisa kohtaa nyt jo vastoinkäymisiä. Vetoakselin irtoaminen tiputtaa Pekan koko joukon viimeiseksi. Pascal Caban on N-ryhmän ennakkosuosikki. Jimmy McRaen ensimmäinen kisa mittaa mukavasti. Skotti-veteraani jää pohjista 6 sekuntia. Paikalliset kuskit hankkivat aina Akropolikseen kovaa kalustoa. Lanssian puikoissa on tuttu salanimi Jigger. Audi luottaa nykyisin yksityiskuljettajiin. Rudi Stoll on matkassa Audi 90 Quattrolla. Lupaava nuori Armin Schwarz tuo isompaa 200 Quattroa. Shinosuka Mitsu ei ole aivan yhtä terävä versio kuin Vatasella ja McRaella. Italialaistyttö Paola De Martini on poiminut lukuisia pistesijoja MM-ralleista Audilla. Paola sattuu muuten olemaan Biassionin kartturin Tiziano Sivieron tyttöystävä. Biassion jatkaa tasaista vauhtia Lagonixin tauolle asti. Illan pitkien pikataipaleiden jälkeen hän on 3. Kankkusta on jarruttanut katkenut vetoakseli, eikä Juha saa lainkaan rytmistä kiinni tämän lenkin aikana. Hän on tauolla vasta 7. Hitaampaan vauhtiin vapaaehtoisesti tyytynyt Fiorio on 8 sekuntia Kankkusta edellä. Kenneth Erikssonin lento katkeaa rajuun hyppyyn erikoiskokeella 12. Toyotan öljypohja halkeaa ja kytki pyörii. Oriol nousee illan suussa uudelleen kärkeen. Hän venyttää johtonsa tauolle tultaessa jo 1,5 minuutiksi. Vatanen kiristää myös tahtia ja tekee yhdet pohjatkin noustessaan kilvan yllätys 2. Carlos Sainzin päivän saldoksi tulee 3 pohja-aikaa. Hieno esitys Akropoliksen ensikertalaiselta.
Recalden rengasrikot ovat hajoittaneet pyöräripustuksiakin. Mies on silti 8., mutta yli 6 minuutin päässä 7. olevasta Kankkusesta. Per Eklund ajelee alle 1000-kuutioisella turbonissanillaan tasaisesti hiukan 20 huonommalle puolella jääviä pätkäaikoja. McRae tulee luotettavasti 5. Jigger lukeutuu rengasrikosta kärsineisiin, hän ei mahdu 10 joukkoon. Shinosukan autossa on vähemmän tehoa kuin Watasella ja McRaella, mutta japanilainen kerkiää silti tässä vaiheessa 9. Paola De Martini käy sekuntikamppailua Shinosukan kanssa, hän on 10. Monesta MM-kisasta tuttu Monacon Chine ajelee harrastuksen vuoksi ja se näkyy. Missä ajoin on asettunut väijymään rallivirtuoseja. Päivän mittaan Didier Oriolin ote johtopaikkaan pitää tiukasti. Biassion ja Vatanen eivät pysty puremaan ranskalaisen etumatkaan, joka pysyy runsaana 1,5 minuuttina. Näyttää selvältä, että Oriolilla on varaa vastata perässä tulevien vauhtiin. Rallin edetessä puoliväliin on aika totutella ajatukseen, että ranskalainen kuljettaja pitkästä aikaa pystyy voittamaan myös sorakisoja. Tosin Michel Moutonilta se 80-luvun alkupuolella onnistui Audin silloisen teknisen ylivoiman turvin. Ari Vatanen pitää koko aamupäivän jokseenkin samaa vauhtia kuin Oriol ja Biassion. Erikoiskokeella 22 kuitenkin tapahtuu se, mitä monet ovat povanneet vielä melko tuoreen auton kohtaloksi tässä rankassa rallissa. Mitsubisin turboahdin hajoaa, minkä seurauksena moottorin öljyt vuotavat tielle. Keskeytys on väistämätön. Ari joutuu luopumaan pelistä ollessaan toisella sijalla. Kaikesta huolimatta tämä on jälleen ollut rohkaiseva kokemus tallille. Heti Vatasen keskeyttämistä seuraavalla pikataipaleella Miki Biassion pääsee taas hyötymään kanssakilpailijoiden epäonnesta. Tällä kertaa kohtalo kolhii Didier Oriolia, joka osuu kiveen ja ontuu pätkän maaliin pyöräauton alle taittuneena. Ripustukset korjataan seuraavassa huollossa, mutta aikaa pikataipaleella hukkaantui sen verran, että Biassion äkkiä löytää itsensä kisan johdosta 9 sekunnin turvin. Tasaisesti kiiruhtaneen Carlos Sainzinkin kisa elävöityy kummasti, kun mies huomaa olevansa 3. vain 50 sekuntia kärjestä. Lounastauolla reitin pohjoisosissa Iteassa on asetelma mielenkiintoinen. Harvoin on Akropoliksen puolessa matkassa 3 ensimmäistä autoa vielä minuutin sisällä. Seuraavilla pikataipaleilla Sainz onnistuu jopa kaventamaan eroa runsaaseen 0,5 minuuttiin. Alessandro Fiorion ajo on jatkunut rauhallisesti, sijoitus on kohentunut toisten epäonnen ansiosta 4. eikä Juha Kankkunenkaan aamuisen kardaanirikkonsa takia ole ehtinyt ohittaa nuorta italialaista. Nyt tosi Juha taas alkaa hivuttautua lähemmäksi. Iteassa on Fiorion etumatka enää 27 sekuntia. Kankkunen saa viimein kiinni kisan juonesta, kun auto suostuu toimimaan kunnolla. Aamupäivän 10 pikataipaleesta hän ajaa pohjat tasan puolella. Lounastauon jälkeen Juha siirtyy erikoiskokeella 26 ohi Fiorion 4. Sen jälkeen edellä olevien tavoittaminen ajamalla tuntuu toivottomalta. Eroa Biassionin on melkein 4 minuuttia. Jorge Recalde on alkutaipaleiden vaikeuksien jälkeen saanut keskittyä ajamaan omaa kisaansa, toisten ajoista piittaamatta. Argentiinalainen on keskeytysten ansiosta noussut 7. Hänen eronsa kärkeen on jo 12 minuuttia. McRaen turbo näyttää hajonneen samalla pätkällä kuin Vatasenkin. Onneksi paineiden katoaminen johtui vain lyttyyn iskeytyneestä pakoputkesta. Paola De Martini on yhä 10, mutta hän on joutunut päästämään ohitseen Shinosukan Mitsubisin ja Stollin Audin. Shinosukan takajousitus on ratkeillut, mutta se ei estä hänen nousuaan 8.
N-ryhmää johtaa hallitsevan maailmanmestarin Pascal Cabanin paikan Belgian Mazda-tallissa perinnyt Grégoire de Mévius. Pohjoisimman kohtansa saavutettua reitti kääntyy kohti itää ja Kamena-Vourlan yötaukoa. Täällä pikataipaleet ovat enimmäkseen maastossa, jonne yleisön on vaikea hakeutua. Silti väkeä riittää varsinkin pätkien alku- ja loppupäissä. Hyväpintaisiakin teitä täältä löytyy. Didier Auriol ei ole turtunut vastoinkäymisestään, vaan ajaa nyt sekuntikamppailua Biasionin kanssa. Erikoiskokeilla 27 hän nappaa taas johdon takaisin. Biasion kuittaa tilanteen entiselleen seuraavalla pätkällä. Ja sitten illan viimeisellä pikataipaleella Miki onnistuu jättämään Auriolia 13 sekuntia, mutta tuolla Sikian erikoiskokeella tapahtuu muutakin, joka ratkaisee koko rallin voiton. Carlos Sainz teloo etujousituksensa kiveen ja putoaa yli 2 minuuttia. Uhka lanssioiden niskasta katoaa ja talli voi nyt jäädyttää kuskiensa aseman. Alex Fiorikin vastaa yllättäen Kankkusen nousuun ja valtaa ennen taukoa takaisin 4. sijaan. Kankkunen saapuu Kamena-Vourlaan 2 sekuntia Fioriosta jääneenä. Recalden asema 7. on selvä, ero niin 6. olevaan McRaehin kuin perässä tulevan Rudy Stalliin on useita minuutteja. Mitsubisilla on ollut pieniä vaikeuksia konetilan jäädytyksen kanssa, mutta McRae on juuri sillä sijalla, mihin hänen vauhtinsa oikeuttaa. Paola De Martini on kiristänyt vauhtia Rudy Stallin noustua hänen ohitseen. Tauolle tultaessa ei itävaltalainen ole päässyt karkuun kuin vähän toistakymmentä sekuntia. Shinosuka on joutunut antamaan periksi nuorelle italialaistytölle, Mitsubisin kotimainen kuljettaja on jäänyt 10. Viimeisenä ajopäivänä on Lancian ainoana huolena tuoda auto tehjänä maaliin. Paineet ovat poissa ja kuljettajille on annettu käsky säilyttää asemansa loppuun asti. Massimo Biasion johti tauolla Didier Auriolia 15 sekunnilla. Voidaan sanoa, että sen verran parempi on hallitseva maailmanmestari tämänvuotisessa Akropolis-rallissa, sillä enää eivät Biasion ja Auriol ajat täysillä. Maaliin tultaessa on miesten ero lähes 2 minuuttia, mutta se ei kerro totuutta voimasuhteista. Biasion ei tässä kisassa ole menettänyt aikaa haavereihin, mutta säikäyksittä ei hänenkään matkansa ole sujunut. Samalla pikataipaleella, jolla Auriol menetti etumatkansa kiveen ajoon, halkesi Biasionin autosta hiilikuituinen pohjapanssari. Oli pelkkää tuuria, ettei sellainen isku aiheuttanut enempää vahinkoa. Auriolin aika koittaa vielä varmasti soraralleissakin. Esitys tässä kisassa todistaa hänen olevan valmis voittamaan tällaisissakin olosuhteissa. Carlos Sainz nousi kiusallisen lähelle kärkeä, mutta lopulta hänen hieno ajonsa päättyy keskeytykseen, kun Toyotan etupyörän ripustukset pettävät. Alessandro Fiorio menettää ensin 4. sijansa hurjaan vauhtiin yltyvälle Kankkuselle, mutta Sainzin keskeytys palauttaa hänet taas samalle tilalle. Juha Kankkunen panee taas menoksi oikein tosissaan. 4 peräkkäiset pohjat nostavat laukaalaisen Sainzin keskeytyksen jälkeen kisassa 3. Juha on tässä vaiheessa ajanut kaikkiaan 12 pohja-aikaa. Biasion ja Auriol jäävät kumpikin 10. Siinä missä Ari Vatanen väläytti Mitsubisin nopeutta, todistaa Jimmy McRae, että luotettavuuttakin alkaa laitteesta jo löytyä. Recalden kisa jatkuu vakaasti. Sijoitus kohenee sentään nopeimpien pudotessa pelistä. Stall karkaa vähitellen uudestaan Paola De Martinilta. Hänen vanavedessään on kärkikymmenikköön vihdoin nousemassa myös Armin Schwarz isolla Audillaan. Väliin mahtuu vielä tässä vaiheessa De Martinin lisäksi Shinosuka. De Mévius saa ajella rauhassa N-ryhmän kärjessä, lähin uhkaaja Mitsubishi-kuljettaja Jimmy McRae taluttaa Mitsubishin maaliin ja M-pisteille. Lopullinen sijoitus on 4. Skotti-veteraani jää viimein ainoaksi kiilaksi Lancian rintamaa. Ilman alkuvaiheessa sattuneita rengasrikkoja ja niistä aiheutuneita muita murheita, Jorge Recalde olisi saattanut varmistaa Lancialle 4. voiton. Nyt argentiinalainen saa tyytyä 5. sijaan. Rudy Stall oli pari ensimmäistä kilpailupäivää pimennossa, mutta nousee lopulta hänelle tyypilliselle kunniakkaalle 6. sijalle.
Paolo De Martini menettää jo varmalta näyttävän sijoituksen 10 parhaan joukossa. Hän joutuu keskeyttämään 6 pätkää ennen maalia. Sinonsuka täydentää Mitsubishin panoksen ajamalla 7. Gregoire de Meviuksen kohtalo on julma. N-ryhmän voitto tuntuu jo olevan taskussa, kun hänen autonsa pettää samalla pikataipaleella kuin Paolo De Martinin.